tehty tekniikan maailman vertailussa sähköavusteisia polkupyöriä. Meillä on mukana 5 tämmöistä työmatkakäyttöön soveltuvaa pyörää noin 4000 euron hintaluokassa. 4000 euron hintaluokka on siitä mielenkiintoinen, että monilla toi työsuhdepyörä etu, niin se asettuu maksimi suurin piirtein tähän luokkaan. Meillä on mukana 5 pyörämerkkiä. Meillä on Canyon, Helkama, Specialized, Trek ja Tunturi. Näissä pyörissä on 3 eri valmistajan sähköjä. Canyonissa Bossi, Trekissä myöskin Bossi, Helkamassa ja Tunturissa Shimano. Spessu luottaa tuttuun tapaan Proseen. Vaikka nämä pyörät on suurin piirtein sama hinta, siinä on pikkasen erityyppisiä. Et nämä suomalaiset Helkama ja Tunturi, niin ne on lähempänä perinteisiä hybridejä. Ja sitten Trekki ja Spessu, ne on taas semmoisia kaupunkipyörätyyppisiä. Että Trekissä on semmoinen vähän mummopyörämäinen yksiputkinen runko. Trekissä ajoasento on hyvin samantyyppinen, mutta perinteinen miesten mallirunko kuitenkin. Canyon on näistä modernein pikkasen erilainen. No niin, nyt on saatu vertailut ja testit ajettu, niin pienen yhteenvedon paikka. Järjestystä ei tässä nyt kerrota, mutta 4000 saa jo hyvän sähköpyörän yleiskäyttöön. Sitä voi miettiä, että missä ajaa, minkälainen pyörä on itselle tärkeä. Jos ajaa pitkää matkaa, voi olla tämmöinen hybridityyppinen. Jos ajaa paljon hidasta kaupunkia, jo pystympi ajoasento ja tommonen kaupunkipyörätyyppinen on varmaan järkevämpi. Eri vaihteisto on niin ikään hyvä kysymys, mutta ainakin toi hihnaveto, se on huoltovapaa, kestää paljon pidempään kuin ketju ja toiminta paljon pehmeämpää. Aina pyörissä mietitään toimintamatkoja, mutta se ei ole näissä yhtään niin tärkeä kuin esimerkiksi sähköautoissa. Nämä menee 50 kilsan molemmilla puolilla silloin, kun ajetaan kaikista kovimmalla avustusteholla. Ja sen jälkeen pyörähän ei ole toimintakyvytön ja jää tien varteen, vaan se voi ajaa ilman sähköä lataukseen kotiin tai työpaikalle. Totta kai se on raskaampaa kuin polkeminen avustuksen kanssa. Lisää näistä pyöristä voi lukea varsinaista vertailusta tekniikan maailman numerosta 16/2023.